Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä aika spessu videota on tehty yhteistyössä Visit Vantaan kanssa. Tänään kalastetaan 3 eri kalastuspaikalla. Kaikki sijaitsee Vantaan kaupungin kalastusalueella. Kalastan muun muassa Tikkurilankoskella ekaa kertaa ikinä. Esittelen sen teille ja näytän sieltä hotspotit mitä löydän, jos löydän. Sen jälkeen mennään onkimaan Vantaajoelle. Mä koitan saada 3 tunnissa mahdollisimman monta eri kalalajia ongella sieltä. Ja tämän jälkeen mennään Vantaan koskelle, mun kotikoskelle. Mä näytän sieltä 3 parasta paikkaa mun mielestä, mistä saada kala. Päivä on tässä saluillaan. Mä lähden tosta hotelli Vantaalle aamupalalle ja sen jälkeen jatketaan Tikkurilankoskelle. Pysykää kanavalla. Aloitetaan tää 3-osainen video Tikkurilankoskesta. Mä oon säästellyt sitä just tätä videoa varten. Se on just auennut vasta kalastukselle. Siellä oli toi pato, joka purettiin vuonna 2019 ja sen jälkeen koski kunnostettiin. Ja nyt siellä on meille kalastajille täysin uusi kalapaikka. Eli homman nimi on sellainen, että mä käyn katsomassa sen läpi. Merkkaan sieltä mun hotspotit, jotka näyttää mun mielestä hyviltä ja sit kalastetaan. Mä vedän tässä pekonit ja munakkaat naamariin ja sit lähdetään kalalle. Mä oon pyörän liikenteessä. Ajoin tähän niskalle. Tästä lähtee oikeastaan toi vesi virtaamaan ja itse Tikkurilankoski alkaa. Niin lähdetään tästä niskalta kolumaan jokeen alaspäin. Mä laitan vielä kamoja päälle, mennään ihan pyörällä. Katsotaan näitä spotteja vähän. Uusi koski. Aina hyvä vähän tutustua siihen ennen kuin lähtee kalastaa. Ettei kävele vaikka niiden potentiaalisten kalapaikkojen päälle. Mutta tää niska on ainakin tosi kivan näköinen. Kiva niska, varmasti pitää kaloja sisällä. Ja tää niska tästä kun se lähtee virtaamaan, tosta tulee vähän tosta kovempaa vettä, aika kuitenkin rauhallista. Hyviä kiviä siellä täällä. Ja sit se vähän tasaantuu tuolla alempana. Siellä tulee vähän niinku toinen niska. Ja se näyttää niinku kalapaikalta. Mä veikkaan, että siinä on vähän syvempi vesi. Siinä on varmasti kalaa parkissa. Ja just ton NS-tokan niskan jälkeen tulee kyllä kivoi kiviä, tollasia poteroita jää tonne. Tää yläosa ainakin näyttää tosi lupaavalta. Ton NS-viidakkoisen osuuden jälkeen, mikä oli tuolla niska, niin tulee silta. Tästä tää meininki vähän rauhoittuu. Ihan takuvarma kalaspotti. Ihan pelipaikka tääkin. Sitten tän viidakkomeiningin jälkeen alkaa vähän urbaanimpi ympäristö. Joo, tää puoli on sit vähän, miten se nyt sanois, kaljumpi. Tässä varmaan kyllä kasvaa niinku kasvustoa sun muuta sit ajan myötä, mutta nythän tää on kunnostettu, niin se on vaan kiveä ja ei sillä oikein mitään muut voi. Mutta hienoa on tää koskipätkä. Kiviä. Näkyy aika selvästi miten toi päävirta menee ylhäältä alaspäin katsottuna vasempaa laitaa. Et siinä niinku ne kalapaikat on ainakin tällä virtaamalla. Ja tuolla näkyykin toi pato sitten tuolla ihan alhaalla ja käydään katsoa mitä siellä on vielä. Ton padon jälkeen tulee tällainen vähän kiivaampi ja ehkä matalampi koskiosa, mutta siellä on hyvän näköisiä kiviä ja tulee sellaisia poteroita, missä ihan varmasti on kaloja. Kyllä mä ton kalastaisin, ei missään nimessä kannata jättää väliin. Nyt on koski tarkasteltu näin päällisin puolin. Jos tässä 3 paikkaa nostaa jalustalle tosta noin, niin ensimmäinen olisi toi ihan tän ekan sillan yläpuoli. Siinä oli hyvän näköinen spotti ja sit suoraan sen alapuolella näytti tosi kalaisalta. Ja sit toi pato, entisen padon se alue, se näytti kans niinku tosi hyvältä paikalta. Noin 3 hotspottia, mitkä nyt ainakin tällä äkkiseltään tuli mieleen. Nyt olisi aika sit lähteä kalalle. Katsotaan löydetään me tuolta kosken kuohuista kaloja tänään. Nyt on kamat päällä ja vapa viritetty. Mä kalastan perholla täällä. Mulla on tää liideri on sellainen vavan mittainen. Ei tarvi olla. Vähän jopa alle. Ei todella niin pitkä, toi vesi on tosi ruskeeta. Niille ketkä ei perhokalastusta harrasta, niin tää liideri on siis tällainen monofiilisiima, joka laitetaan tän heittosiiman päähän. Eli perhoa heitetään tällä siimalla. Koska nää on tosi kevyitä ja pikkujuttuja, niin eihän nää lennä, jos tätä pelkkää monofiiliä heittää. Niin tää tarvitaan sen painavan siiman, eli heittosiiman, jolla sitten saadaan se perho sinne kauas. Toisin kuin virvelillä. Virvelillähän se siima on ohut koko matkalta.
Mut sitten ne viehäät on tosi painavia, niin niitä pystyy sit heittämään. Siinä lyhyt oppimäärä perhokalastuksesta. Kalastosta sen verran, että tonnehan istutaan kirjolohia. Ja tähän aikaan vuodesta kirjolohi on varmaan todennäköisin saaliskala, mitä tuolta voi saada. Saattaa jotain särkikaloja tulla, turpia, särkiä, ahvenia voi myös olla. Mutta kyllä se todennäköisin on kirjolohi tähän aikaan vuodesta tuolta. Ja ne tykkää yleensä tällaisista värikkäistä härveleistä. Tää on aika kova tällainen fluorescent oranssi tai musta on ihan ykkönen. Musta on paras väri, se toimii aina. Käytän oikeastaan oranssi, mustaa tai valkoista perhoa, jos kalastaa kirjolohia. Sitten jos kalastaa virvelillä täällä, niin sellaiset pienet vaaput, 5 senttiä, samoin tuollaisia ärsykevärejä tai mustaa, niin kalaa tulee. Joo, tää yläosa on vähän matalahko. Täällä voi olla kyllä kalaa. Tää on ihan potentiaalinen mesto. Tässä vasemmalla rannalla, kun katsoo ylhäältä alaspäin, niin on muutamia sellaisia syvempiä monttuja. Mutta tää on siinä suht matalaa, mutta kyllä tuolla voi olla kalaa ihan hyvin. Et siinä on paljon oksaa ja tällaista risua, mikä antaa kyllä suojaa, vaikka ei ole niin paljon syvyyttä. Mä tuossa äsken tein tän saman spiikin jo kertaalleen, mutta mulla oli mikki huonosti eikä mun ääni tullut siihen päälle. Mä sain ekan kalan. Se oli turpa. Se on harvinaisempi tai ei niin harvinainen, mutta ei näistä koski- ja ruuhkapaikoista tule niin yleisesti. Mutta niitä on täällä alueella, Keravan Vantaajoki akselilla. Niitä on oikeastaan aika kiva kalastaa. Se on hyvin voimakas kala. Saattaa kasvaa sellaiseksi kiloseksi jopa, vähän ylikin. Mutta yleensä sellainen puolikiloinen, vähän siitä alle on se tavanomaisin turpa. Siellä on montaa, tai pikkusen on koska eka kirjolohi. Meni hetki laittaa kamera päälle. Suht energinen kaveri. Wow. Nyt mä oon kyllä vähän alakynnes. Okei. Täällä riittää kyllä energiaa. Nice. Mä just ehdin saapua tähän, mistä tää pato on ollut. Tässä tää patomuuri tossa mun vieressä. Mä näytän tän ottispotin, no itse asiassa tuolla se pato näkyykin. Jep. Tässä on tällainen kiva puuli, mä näytän sen kohta. Mä esittelen tän kalan vaan. Oli nimittäin tosi pirteä. Tosi kaunis, kilonpainoinen kirjolohi. Hirveet hypyt laitto. Heti kun tarttu, mulla meni hetki laittaa GoPro päälle, harmi. Hienoa, että saatiin kala täältä. Jes, hyvä fiilis. Meikäläisen eka kirjolohi Tikkurilan koskesta. Eli ottipaikka on tässä mun nenä edessä. Tuli täältä NS-Kaljulta alueelta toistaiseksi. Tässä on tää pato. Pato meni tästä näin ja tästä padon yläpuolelle. Ja tällainen aika kiva, rauhallinen alue. Ja mä veikkaan, että se on vähän syvempi kuin muu koskialue. Tai muu alue tässä näin. Tää näytti ihan selvä kalapaikka tässä näin. On sen verran lämmin keli ja mä otin ton kalan safkaksi. Kohta pitää lähteä pikkuhiljaa pois täältä. Laittaa kala kylmää, ettei se mene pilalle. Pitää kunnioittaa saalista, jos sellaisen ottaa. No niin, kala on laitettu kylmää ja
tulin iltaongelle tänne viidakkoiselle Vantaanjoelle. Tarkoitus olisi tosiaan nyt pitkästä aikaa. Mä en oikeasti varmaan lapsuusvuosien jälkeen käynyt ongella. Joten nyt palataan niinku takas juurille. Ja tarkoitus olisi pistää sellainen pieni kilpailu pystyyn. Eli mä yritän saada mahdollisimman monta kalalajia 3 tunnissa. Täällä Vantaanjoessa on tosi hyvät edellytykset saada monia eri kalalajeja. Mä en nyt tarkkaa lukua osaa heittää, mutta varmaan yksi lajirikkaimmista joista koko Suomessa. Tästä tulee tosi mielenkiintoista. Ja toi matojen tonkki oli just sellaista kuin muistelinkin. Sopivasti hyttysiä siinä häiritsemässä sai huiskia ja sit kaivaa. Mutta tää onkin spotti näyttää aika kalaiselta. Ainakin tässä sikana hyppii jotain kaloja. Näyttää aika pieniltä, mutta kuka tietää, siellä voi olla isompia seassa. Oi. Niin. Laji numero 1. Särki. Ahven nappas. Laji numero 2. Ahven. Rehellisesti mä olisin vähän kuvitellut, että se on helpompaa. Mulla on tullut noin 2 kalaa vasta iskenyt kiinni. Muutama on niinku nypyttänyt, mutta siis ei ihan hirveästi kalatapahtumia ollut. Tässä kyllä hyppii koko ajan kaiken näköistä kalaa. Näkyy vähän isompiakin mulauksia aina silloin tällä. Okei. En tiedä mikä toi oli, mutta voisiko ottaa onkea kiinni? Veikkaan, että toi oli kiinnostunut enemmänkin noista pikkukaloista. Onko siinä ollut 2 kalaa? Okei, tässä se joku ajaa jotain takaa. Niin voi olla kyllä. Kun ei siinä nyt niin paljon niitä otti tai paikkoja joo, että se on aika pieni kuitenkin. Et. Nyt eikä. Oho. Ai. Mä koitan saada mahdollisimman monta eri lajia. Nyt mä oon saanut 3 kalaa ja tää on kiiski. Päästään sitten jatkaa kuvauksia. Yes. Tää on niin hauska ilta. Illan 3. kala ja 3. laji. Kiiski. Aika hullu juttu, että on tullut 3 kalaa ja kaikki on vielä eri lajia. Tällainen lajikalastaja kun on ammattilainen, niin näin se homma hoituu. Ei tässä mitään samaa lajia montaa oteta, se on aina eri sitten. Nyt kiiski on hoidettu, otetaan seuraava. Joke. Kyllä te tajutte mun jokit. Paljon kello on nyt? 9:30. Tässä on, mä en tiedä sanoinko mä aloitusaikaa, mutta 11 kisa loppuu, eli ollaan aika lailla puolessa välissä. Heti kun pääsi kehumaan, että on lajikalastaja eikä tullut vaan kuin eri lajeja, niin nyt tuli sama. Ei tää mikään valtavaa, mutta on se päivä isoin. Ja toi madonvaihtokin selvästi kannattaa. Heti yleensä rupee tärppiä, kun on vaihtanut vähän syöttiä. Niin. Ai, uusi laji. Ei oo totta. Lahna. Ei. Hold up. Onks tää se sorva? Tää kyllä tarkastaa. Mä en oo varma mikä laji tää on. Tää on ainakin uusi. 4. Kello on 10:30 ja aurinko on laskenut tonne puiden taa. On kyllä ihan hiton hieno kesäilta. Tuon auringonlaskun jälkeen on vähän ollut hiljasta kalarintamalla, että jotain tossa tapahtuu. Ne edelleen syö pinnasta, mutta nyt ne ei kyllä ota matoon, että ei sitten ollenkaan. Mä laitan nyt vähän isomman jöötin tohon koukkuun, jos sieltä tulisi sit se monsteri tähän loppuun. Katsotaan miten käy.
laittaa kisa pakettiin. 4 lajia saatiin. Kyllä pitää olla aika tyytyväinen. Musta on ihan hyvä suoritus. 3 tunnissa 4 lajia. Very good, very good. Tää video ei kuitenkaan lopu tähän. Seuraavaksi me suunnataan Vantaankoskelle. Siellä mä näytän teille vähän mun lempi-ottipaikkoja ja katsotaan, jos saataisiin vaikka kirjolahi siiman päähän. Mä lähden tässä nyt kotiin kohti ja ei muuta kuin nähdään sit Vantaankoskella. Ollaan saavuttu reissun 3. spottiin. Tulin tähän Kuninkaanlohet tilausravintolaan lounaalle vielä ennen kalastuksen alkuun. Tää on törkeä siisti spotti tässä. Mä oon kattonut tätä usein tossa, kun on kalastellut joella. Tässä on ollut kaikenlaisia häitä ja bileitä. Itse tykkään historiasta. Tällä alueella on tosi mielenkiintoinen historia. Mä kerron teille vähän siitä. Eli aikoinaan kun puhuttiin Vantaasta, niin puhuttiin nimenomaan tästä Vantaankosken alueesta. Tästä risteytyi monia tärkeitä teitä ja yksi on toi Kuninkaantie, joka kulki Turusta Viipuriin. Ja se on vieläkin toi silta, joka menee joen yli jäljellä ja siitä on se Kuninkaantie aikoinaan mennyt. Nyt on maa täynnä. Lähdetään kattoo Vantaankosken ottipaikkoja. Tulkaa messiin. No niin, ollaan saavuttu mun hotspot numero 1. Onko näin kyllä missään paremmuusjärjestyksessä. Et just jotenkin kesävedellä tää on tosi hyvä paikka. Tässä on kova kuohu. Tää on tää toinen luukku tosta padosta. Eli tässä on niinku 2 tällaista aukkoa. Jos menee toi muuri välissä, niin tää on toinen niistä. Okei, eli tosta heti patoluukun jälkeen, kun toi koski tosta kuohahtaa ja tippuu alas, niin tähän rannan viereen jää tällainen tyyni peili spotti. Siitä on tullut tosi monta kirjolohta. Sitten se tosta tippuu kynnyksen yli ja tästä valkoisen kuohun alta. Siellä ne kalat tykkää lymyillä. Ja sitten tän kuohun päässä on toi kivi ja toi on mun mielestä tän osan ehkä paras ottipaikka. Se on sellainen kivi, että sen alle ilmeisesti jää tilaa, että kalat tykkää olla siellä alla. Mä oon upottanut perhoa ihan sinne kiven alle ja sieltä on taadattunut. Toi kivi kannattaa pistää mieleen. Ja sitten tuolla on toi vielä, se on kans tosi hyvä hotspotti. Et noin 2 kiveä on sellaiset, minkä lähekkivet kalat kyllä on tullut. Noniin. Vähän oli huono vastari. Katsotaan. Oho. Sieltä se otti kiven alta. No niin, odotas näyte. Komea, vähän päälle kilon kirjolohi. Ollaan saavuttu seuraavalle spotille. Tää ei ole mun ehkä se lempparipaikka, mutta tää on kyllä yksi todella kalaisin paikka, ellei jopa kalaisin paikka tästä Vantaankoskesta. Tätä kutsutaan Kehä 3 montuksi. Eli tuossa on toi Kehä 3 tossa tän huulin yläpuolella. Ja tosta sillan alta tulee sellainen putous.
kovakin virta siinä keskellä menee. Se on perhokalastajalle vähän hankala, mutta esimerkiksi jigillä tai vaapulla, joka ui syvällä, niin se on erinomainen ottipaikka just toi tuossa putouksen alapuolella oleva osio. Mutta sitten kun se virta tulee tänne, törmää tänne rantaan niin sanotusti, se jakautuu kahteen. Niin ihan nämä rannan reunukset on tosi hyviä paikkoja. Ja etenkin tuolla, missä on tuo heinää, niin on ihan tosi usein kalaa. Just makoilee tuossa rannan reunassa menevässä virrassa. Ja sama sitten tässä toisessa suunnassa, kun se virta kääntyy myös tänne alaspäin, niin on tässä ihan rannan tuntumassa. Että tähän paikkaan ei kannata silleen ryminällä tulla, kannattaa tosi tarkasti nämä rannat kalastaa, niin kun rupeaa heittää pidemmällä. Tää on kyllä niin urbaani mesto ja se on jotenkin jännä, että täällä on oikeesti niin hienoja luontokohteita, etenkin tää Vantaajoella ja on Keravajoellakin. Hienoa, miten näitä on pystytty ennallistamaan ja saamaan taas luonto kukoistaa. Kehä 3 menee tuosta Helsinki-Vantaan lentokoneet menee yläpuolella, mutta siitä on niinku villi luonto, jossa villi taimen on elvytetty niinku tosi hyvin ja se rupeaa voimaan aika hyvin jo, vois sanoa. Tietysti sitten muuta, että Helsinki-Vantaan lentokenttä on Vantaalla, ei Helsingissä. Mä en tiedä miksi se nimi on siinä. Miksi se on Helsinki-Vantaa? Onko niin, että pääkaupunki pitänyt saada vähän haippia kanssa vai mikä juttu siinä on, mutta joo. Helsinki-Vantaa on Vantaalla. Se voisi olla aika vähän jatkaa matkaa. Mä en nyt onnistunut saamaan tästä Kehä 3 puolista kalaa, mutta tällaista se on välillä. Tää seuraava spotti ei ole ehkä se kaikista kalaisin paikka, mutta tää on vähän tällainen reissun pelastaja, sanotaanko niin. Tänne mä oon usein tullut ja sit saanut kalan, kun muualta ei ole tullut mitään. Tää on vähän sellainen, kannattaa käydä kokeilemassa, sanotaanko näin. Tässä on muutama sellainen hotspotti, mitä mä oon ainakin löytänyt. Ja se on just tässä rannat, missä mä seison. Ja tässäkin, malta, älä mene ryminällä rantaan, koska mä oon saanut niin monta kalaa näiden rantalokkareiden alta. Se on tosi syvää tuossa rannassa heti. Ja siinä on sellaisia lohkareita, minkä suojassa kala on tosi hyvä olla. Virralta, saalistajilta ja auringolta. Ne pystyy sinne suojautumaan tosi hyvin. Tästä just pohjaa myöten ihan tätä rantaa pitkin kun heittelee aluksi. Ja sen jälkeen siirtyy tuohon kovaan päävirtaan. Se on kyllä kiva tässä Vantaankoskessa, niin kuin varmaan olette huomannut, mulkaan ei ole kahluuhousuja tänään mukana. Tää on aika matalan kynnyksen spotti, mutta tää tarjoaa kuitenkin haasteita ihan niin kuin kokeneemmillekin kalastajille. Että täällä pärjää virvelillä ja perholla, kummallakin tosi hyvin. Ei tarvi olla kahluuhousuja, jos et halua. Se helpottaa toki, jos viehe jää kiinni jonnekin. Voi käydä hakee. Mut kesällä, kun vesi on niin lämmin, niin tonne voi kahlata ihan ilman niinku, ihan paljon jaloinkin, että se ei ole ongelma. Joo. Virve tai perho kouraa, pari viehettä, tänne vaan kalalle. Nauttimaan kesästä ja hienosta suomalaista luonnosta. Vaikka mäkin täällä on niin monta vuotta kalastanut ja tunnen tämän kosken aika hyvin, niin kyllä mulki tulee täällä nollareissa, ettei tule kaloja ollenkaan. Se on ihan fakta se. Et muistakaa, että ei se kala sieltä aina tule, ei se aina helppo sieltä saada, vaikka välillä videoilla näyttääkin siltä. Mut sisukkaasti vaan kun jaksaa painaa, niin kyllä se palkinto sieltä aina tulee, sen mä oon huomannut. Mutta tosiaan tää auringon paiste ja täällä on varmaan 27 astetta lämmintä, niin se ei ole tähän kalastukseen ihan paras keli, että yleensä tähän kesäaikaan kannattaa panostaa siihen hämärään ja iltapuoleen tai sitten aikaisiin aamuihin ennen kuin keli niin kuin lämpenee tosi kovasti. Et silloin kala on yleensä aktiivisimmillaan, mutta toki päivälläkin niitä tulee, et ei niin kuin kannata jättää kalastamatta, jos päivällä on ainoa mahis, että sä pääset kalaan. Kalaa vaan aina, kyllä se voi tarttua. Mut tällainen video tällä kertaa. Kiitos Visit Vantaalle yhteistyöstä. Oli tosi hauska duunaa tällainen teidän kanssa. Ja mä oon Otto Chikraki, tää on Kalastajan maailma. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!